Eli kiitos vaan, kun sain tulla tähän. Ja tosiaan Rädyn Hannele Kuopiosta olen. Ja tässä tämän hetken kerron teille elämän tarinoista ja kohtaamisesta vanhustyössä. Ja minulla ei vaihda nyt nämä minun slaidini mihinkään. Menisikö sieltä alareunasta vasemmalta, kun klikkaa siinä kuvan päällä, niin pitäisi tulla sellaiset vaaleat. Tuolla. Yes, kiitos. Kiitos. Joo, eli ensiksi vähän minusta itsestäni ja mistä kaikki on saanut alkunsa. Eli yli 20 vuotta on toiminut vanhustyössä, lähihoitaja, sosionomi olen koulutukseltani ja siellä vanhustyössä toiminut muistisairaiden parissa hoitotyössä ja sitten viimeisimmäksi palveluohjaajana ikäihmisten palveluohjauksessa. Ja sitten vuonna 2020 työskennellessäni siellä palveluohjauksessa niin sairastuin työuupumukseen ja sen kautta sitten aloin miettimään, että mitä muuta se vanhustyö tai ylipäätään niin kuin elämä voisi tarjota, että jotakin niin kuin muuta siihen elämään pitäisi niin kuin saada sisälle. Ja olin pitkään katsonut voimauttavan valokuvan näitä koulutuksia, mutta aina oli ollut joku tilanne, että ei pysty hakemaan tai ei ole varaa hakea tai muuta, mutta just sitten työuupumuksen sillä sairaslomalla se koulutuksen haku oli auki ja hain ja pääsin ja se jotenkin muutti minun elämääni ja mun ajatusmaailmaa tosi paljon. Ja sen koulutuksen aikana ymmärsin, että siitä mun palveluohjaajan työstä puuttuu hyvin pitkälti kohtaamiset. Eli että se työ oli tullut pitkälti tämmöiseksi suorittamiseksi ja viranhaltijapäätöksiä ja puhelimella asioimista. Että siitä puuttui semmoiset fyysiset kohtaamiset, mitä minä niin kuin tarvitsen, että minä voin työssäni hyvin. Ja tosiaan tämän voimattavan valokuvan koulutuksen aikaan suoritin sitten yrittäjäammattitutkinnon ja siellä sitten tämä yrittäjyys tuli mukaan kuvioihin ja vuonna 2021 perustin sitten Voimaa kuvista yrityksen. Ja se alkuperäinen ajatus minulla oli se, että mä haluan tuottaa hyvinvointia hoiva-alan niin kuin työntekijöille, koska itse olin nähnyt sen, mitä se hoiva-ala oli ja mihinkä muutokseen se on niin kuin mennyt, miten negatiivisesti siitä hoiva-alasta puhutaan, mikä ei voi olla vaikuttamatta sitten siihen niin kuin hoitotyöhön ja hoitajien arkeen. Niin mä ajattelin, että jos mä voin valokuvilla tuoda jotenkin sitä arvokasta hoitotyötä näkyväksi, niin sitten se auttaa niin kuin tavallaan voimaan niitä hoitajia paremmin ja se vaikutus näkyy sitten myös siellä niissä asiakkaissa. Ja pääsinkin sitten yrittäjänä tekemään vetovoimainen vanhustyöhankkeessa 4 hoivayksikön kanssa niin kuin heidän tätä työtä näkyväksi. Ja varsinkin tuossa Tainan esityksessä jotenkin kolahti se, että hoitajat ajattelee, että siihen perushoitoon, siihen syöttämiseen, vessassa käyttämiseen, aamu-ilta toimiin menee tosi paljon aikaa eikä muuta keretä. Ja tämä oli myös niihin hoitajien ajatus silloin, kun me lähdettiin niin kuin sitä hoitotyötä miettimään. Mutta sitten kun me kuvattiin sitä hoivatyön arkeen, niin sieltä nousi hirvittävän paljon just kohtaamista, läsnäoloa, kosketuksia, näitä, mitkä niin kuin tavallaan on unohtunut siinä sen hektisessä siinä arjessa. Ja sitä kautta saatiin sitä hoitotyötä näkyväksi. Ja tämä on yhäkin yksi missioni, mutta tästä en tänään puhu. Eli sitten mä teen nyt myös osa-aikaisena sosionomin töitä niin kuin yksityisessä hoitokodissa. Ja nyt nämä asiat, mitä kerron, niin on tavallaan minun omia havaintoja ja miten minä toimin asioissa. Mutta tästä voimauttavasta valokuvasta ihan pienesti ensin. Eli jotenkin siinä voimauttavan valokuvan opinnoissa se, mikä itselle niin jotenkin osui suoraan sydämeen, niin oli se, että siinä pysähytään nimenomaan se ihmisen äärelle ja annetaan hänen kertoa se oma tarinansa. Eli mitkään diagnoosit tai ennakkoluulot ei niin kuin tavallaan määritä sitä asiakasta, vaan hän itse kertoo sen oman tarinansa, koska hän itse tietää, mitä hän elämässään on kokenut ja miten hän on ne kokenut. Me kukaan muu ei voi tietää toisen ihmisen sitä elämän tarinaa. Ja jotenkin löysin joku aika tämmöisen intiaanien vanhan sananlaskun, joka jotenkin kiteytti mun mielestä just elämän tarinat ja kohtaamisen hyvin yksin.
Eli pyrin olemaan tuomitsematta ketään ennen kuin olen tepastellut mailin hänen mokkasiineissaan. Jo ensimmäiset metrit jonkun muun polulla avaavat uuden ainutlaatuisen maailman. Eli just se, että kun me annetaan sen toisen ihmisen kertoa se oma tarina, niin me tavallaan päästään sinne hänen maailmaan sisälle. Hän avaa meille sen oman maailmansa. Ja sitten näistä elämäntarinoista. Eli meillä jokaisella on oma elämäntarina. Se on ainutlaatuinen. Ja minä ajattelen, että meidän jokaisen elämäntarina ansaitsee tulla kerrotuksi ja kuulluksi. Ja pitkään olen harrastanut valokuvausta jo ennen niitä voimauttavan valokuvan opintojakin. Ja jotenkin rakastan elämäntarinoita ja sitä, että ihmiset kertoo niitä. Ja sosionomiopinnoissa opinnäytetyönikin oli muisteluun ja elämäntarinatyöhön liittyvä. Se on tavallaan aina ollut mukana, mutta tästä elämän monissa vaiheissa se unohtui vähän niin kuin tässä matkasta, mutta nyt yrittäjänä olen saanut sitten taas yhdistää valokuvat ja elämäntarinat. Ja tämä kuva, mikä tässä on, niin tuo pieni poika on mun isäni ja tuossa on hänen enonsa sota-aikana kuvattu kuva tullut rintamalta käymään kotona ja siinä käsi kädessä seisoskelevat. Mutta se, miten minä olen lähtenyt näitä elämäntarinoita ja näitä muisteluryhmiä pitämään, niin näitä on ollut kahdenlaisia. Ja toiset ryhmät on ollut semmoisia, mihin on tullut tämmöistä senioritaloissa asuvia kotihoidon asiakkaita, joilla on ollut muistisairaus. Vähän eri vaiheessa oleva muistisairaus, mutta kaikilla on muistisairausdiagnoosi. Ja me on alettu siinä ryhmässä muistella niitä omaa elämää vanhojen valokuvien kautta. Eli valokuvat on ollut minulla se muistojen herättäjä. Ja sitten jokaisessa näissä ryhmässä on myös kuvattu asiakas niin kuin hän itsensä haluaa kuvattavan siinä hetkessä. Jotkut halusivat kuvattavan vain pelkät kädet, että he ei halunneet, että kasvot tulee kuviin. Ja silloin ryhmässä toteutettiin niin kuin käsien kautta se valokuvaus, mutta joissakin ryhmissä oli sitten, että he halusivat ihan kokonaan näkyä niissä kuvissa ja niihin sitten otettiin mukaan semmoisia elämän tärkeitä asioita. Oli esimerkiksi tämmöinen rouva, joka tykkäsi kirjallisuudesta, luki hyvin paljon, niin hänet kuvasin kiikkutuolissa kirjaa lukemassa ja eräs rouva oli tehnyt hirvittävän kauniita ja valtavia ryijyjä ja ne oli hänelle tärkeitä ja hän halusi sitten itsensä kuvattavan niihin ryijyjen kanssa ja eräs rouva muisteluryhmässä palasi aina jotenkin siihen lapsuuskotiin. Ja siinä oli se lapsuuskoti vasta myyty eteenpäin ja tämä oli myös niin kuin yksi suuri asia hänen elämässään sillä hetkellä. Niin hänet kuvasin sitten semmoisen ilmakuvan kanssa, missä oli se hänen lapsuuden kotiinsa. Eli nämä asiakkaat saa itse siinä vaiheessa päättää, että miten he haluavat tulla nähdyksi. Ja sitten jokaiselle näille muisteluryhmäläisille kirjoitin, kun he kertovat minulle sitä elämäntarinaansa, niin minä kirjoitin sitä ylös siinä samalla. Ja jokaiselle jäi tavallaan muistoksi se oma elämäntarina, niin kuin he olivat sen minulle kertoneet. Ja tämä alimmainen kuva, mikä tässä on, jossa on tämä neuluvat kädet, niin oli myös yhden ryhmäläisen. Hän neuloi paljon, teki suvulle villasukkia hyvin paljon. Niin tässä on hänen näkemys siitä, miten hän halusi omat käteensä kuvattavan. Ja muutamissa näissä ryhmissä me piettiin sitten myös näyttelyitä siellä senioritalon niin kuin yleisissä aulatiloissa. Ja esimerkiksi tämä neulovat kädet kuvaa kerrottiin sitten tämmöisessä nämä kädet muodossa. Eli kun tältä ryhmältä kuvattiin kädet, niin sitten tavallaan se elämäntarina kerrottiin tämmöisessä nämä kädet muodossa. Ja tässä on tämän neulovan rouvashenkilön elämäntarina. Eli nämä kädet ovat syntyneet Tervossa Talluskylässä vuonna 1939. Näiden käsien lapsuuden perheessä oli äiti, isä ja 8 vuotta nuorempi veli. Perhe asui mummolassa 8 vuotta, kunnes isä rakensi perheelle oman talon lähelle mummolaa.
Uusi talo ei koskaan tuntunut kodilta, vain mummola tuntui. Näiden käsien omistajan isä oli rintamalla ja myös hevoset lähetettiin rintamalle. Sodan jälkeen hevoset palautettiin. Toinen hevonen oli kuollut ja eloon jäänyt hevonen itki tullessaan kotiin. Näiden käsien omistaja on ajanut polkupyörällä pitkiä matkoja tansseihin, joista nautti. Nämä kädet ovat kirjoittaneet kirjeitä poikaystävälleen Jormalle, josta myöhemmin tuli aviomies. Näiden käsien omistaja on kihlautunut vappuna ja ommellut hääpuvun itselleen. Nämä kädet ovat hoitaneet 3 lasta, yllätyksenä syntyneet kaksostytöt sekä nuorimman tyttären. Nämä kädet ovat myös hoivanneet 4 lastenlasta ja 5 lastenlastenlasta. Nämä kädet ovat olleet kauppiana 17 vuotta ja toimineet sen jälkeenkin kaupallisella alalla. Nämä kädet tykkäävät tehdä kaikenlaisia käsitöitä. Nämä kädet ovat naisen kädet, joka on elämässään kokenut paljon. Nämä kädet ovat upean naisen kädet. Ja tässä näyttelyssä nämä käsien kuvat ja nämä tarinat oli sitten niin kuin sillä senioritalon aulassa nähtävillä. Ja sitten oli tässä keväällä tämmöinen hieman toisenlainen muisteluryhmä, johon tuli sitten kotoa asuvia ilman apua asuvia senioreita. He olivat hieman nuorempia ja tässä oli ajatuksena, että he itse kokoavat sen oman elämän tarinansa kirjaksi. Eli heille annoin tyhjän valokuva-albumin ja samalla tavoin näissä ryhmissä keskusteltiin sieltä lapsuudesta nykyhetkeen. Aina heidän elämästään vanhojen valokuvien kautta sekä minulla oli niitä vanhoja valokuvia näyttää, mutta he toivat myös aina itse siihen elämänvaiheeseen liittyviä kuvia siihen ryhmään ja niitä katsottiin yhdessä ja muisteltiin yhdessä ja sitten he itse kirjoittivat sitä tarinaa siihen kirjaan niin, että minä annoin aina semmoisen avoimia kysymyksiä, millä tavoin aina sitä elämänvaihetta voisi lähteä purkamaan kirjaksi. Ja tässä on sitten yhden ryhmäläisen kiteytys tai palaute siitä ryhmästä. Eli on tullut kelattua omaa elämää ja ikään kuin elämäni tarinasta tuli ehyt kokonaisuus. Parasta oli saada tehdä tarinani kirjaksi, joka jää jälkipolville jälkeeni. Minun tarinani omin silmin katsottuna. Ja tämä jotenkin mun mielestä kiteyttää koko sen tavallaan niin kuin se elämäntarinan ajatuksen, eli se, että sillä on merkitys sille ihmiselle itselle. Hän tavallaan tekee sitä omaa elämäänsä kokonaisuudeksi. Hän saa kertoa sen sillä tavalla, kun hän itse sen niin kuin näkee ja haluaa niin kuin viedä eteenpäin, mutta myös se, että siitä jää jälkipolville hirvittävän tärkeää tietoa jäljelle. Ja tuossa aikaisemmasta unohdin sanoa, että yhdessä ryhmässä tosiaan semmoinen pitkälle muistisairas tuli siihen ryhmään ja sanoi, että minä en muista yhtään mitään, mutta että minä tulen tänne kuuntelemaan ja minä, että se on ihan ok, että toki voit tulla. Ja sitten hyvin paljon hänellä tuli kuitenkin sitä muistoa ja sitten sanoin, että ihanasti kaikki niin kuin kerroitte asioita, niin tämä nainen sitten sanoi, että niin, että sydän ei ole niitä unohtanut, vaikka pää onkin. Eli tavallaan ne muistot kyllä on siellä ihmisellä syvällä, kun annetaan niin kuin tietynlaisia stimulaatioita, että ne sieltä herää. Ja näissä tarinoihin kirjoittamissa toki on myös se hyvä puoli, että ne voidaan sitten esimerkiksi hoitokotiin tai kotihoitoon siirryttäessä, ne voidaan tavallaan näyttää niille hoitajille, jolloin he saa sen käsityksen siitä ihmisen elämästä, että minkälaisia asioita sen ihmisen elämään on liittynyt. Ja sitten tähän just, että miten niitä voitaisiin hyödyntää sillä vanhustyössä. Hyvin useasti olen törmännyt niin kuin omassa työhistoriassani siihen, että elämäntarinoita kyllä kerätään, pyydetään niin kuin omaisia kirjoittamaan monenlaisia lomakkeita, mihin niitä pyydetään kirjoittamaan, mutta ne saattaa jäädä sinne kansioon tai jonnekin arkistoihin, eikä ne siirry tavallaan siihen asukkaan siihen hoitoon ja huolenpitoon. Mikä toki olisi se ajatus, kun elämäntarinoita kerätään, että se ihminen saisi elää sitten semmoista elämää myös siellä hoitokodissa tai kotihoidossa, mikä on niin kuin hänen näköistä. Esimerkiksi ajattelen, että vaikka joku ihminen, joka on tykännyt, että niin kuin pitänyt huolta omasta ulkonäöstään, niin hänelle on ihan yhtä tärkeää se myöskin silloin ikäihmisenä. Hän ei muutu siitä
ihmisenä ehkä niin paljon, että hän ei enää välitä siitä pätkääkään. Että hän ei ehkä itse osaa sitä ilmasta, mutta että jos se on hänellä ollut hyvin tärkeä, niin se luultavammin on myös osa häntä niin kuin ikäihmisenäkin. Niin kammattaisiin ne hiukset kauniisti, kiharrettaisiin ja laitettaisiin vaikka huulipunaa, jos hän tykkää, ja lakattaisiin kynsiä ja muuta, että hän saisi kokea niin kuin sen kauneuden yhäkin, laitettaisiin jotain kivaa kasvorasvaa, jos hänellä semmoista on ja muuta, ja puettaisiin niin kauniit vaatteet päälle. Niin se olisi niin kuin osa sitä hänen olemustaan. Ja samoin meillä oli yhdessä hoitokodissa tämmöinen sähkömies, joka oli ikänsä tehnyt paljon sähkötöitä, ja hän tykkäsi kyllä purkaa hyvin paljon. Hyvin paljon piti aina seurata, että minne hän menee, kunnes keksittiin, että tuo hänelle tämmöisiä turvallisesti purettavia laitteita, mitä hän saa tavallaan, hän saa kokea, että hän korjaa niitä tai purkaa, mutta että hänellä oli semmoista mielekästä niin kuin aikuismaista tekemistä siinä. Ja samoin sitten oli semmoinen nainen, joka oli hyvin, hyvin touhukas, hän tykkäsi hirveästi auttaa ihmisiä ja olla niin kuin avuksi, ja osa niin kuin asukkaista sitten aina hermostui siihen, että kun hän niin kuin on koko ajan auttamassa, että he haluaa itse tehdä, ja sitten mietittiin, että mikähän olisi semmoista, niin kuin, että mitä hän tykkäsi, ja hän tykkäsi järjestellä kauheasti asioita, tykkäsi, että paikat on niin kuin siististi, niin sitten hänelle annettiin vastuualueeksi aina ruokailujen jälkeen pyyhkiä pöydät ja sitten lakaista lattiat. Ja siinä hän koki, niin kuin, että hän on hirvittävän tärkeä. Ja se, että niillä elämäntarinoilla, kun ne on kirjattu ja ne on tavallaan tuotu osaksi sitä hoitotyötä, niin niillähän niin päästään huomattavasti lähemmäs ihmistä, pystytään keskustelemaan semmoista asioista, mitkä on hänelle tärkeitä, ja ehkä myöskin niin kuin tietynlaista tilanteissa lieventämään niin kuin asiakkaan semmoista ahdistusta, kun voidaan ehkä ajatella, että mistä tämä voisi johtua, ja kokeilla erilaisia asioita. Että kun niitä elämäntarinoita kerätään, niin myös niin kuin ne jollain tavoin tuota siihen hoitotyöhön sitten mukaan ihan niin kuin konkreettisesti. Että se ihminen saisi elää sitä elämää, mikä on hänen näköistä elämää. Mutta sitten kohtaamisesta. Kaikki alkaa kohtaamisesta. Siitä, miten me itse kohdataan ihminen, miten meidät kohdataan. Mutta kohtaamiseen liittyy myös hirvittävän paljon, niin kuin kohtaamisessahan me kannetaan niin kuin omia tunteita myös mukana siihen kohtaamiseen. Ja hoitotyössä itsekin sitä tehneenä, niin tunnistan sen, että se ei aina ole helppoa. Muistisairaalla on paljon sellaisia asioita, jotka saattaa tulla hoitajaa hirvittävän lähelle, tai jos on hirvittävän touhukas ihminen, niin hoitajallakin on tunteet, ja hän saattaa ei jaksa käsitellä sitä asiaa niin, että hän pystyisi kohtaamaan ihmisen just siinä hetkessä niin kuin asiallisesti, vaikka se toki aina on toivottavaa, mutta meistä jokainen on ihminen. Mutta kuitenkin kaikki alkaa siitä kohtaamisesta, ja jos hoitajana tunnistaa sen, että nyt mä en pysty olemaan tässä tilanteessa, että nyt mä hermostuttaa, mä en pysty niin kuin kohtaamaan rauhallisesti ja asiallisesti, niin sitten vaikka pyytää sitä toista hoitajakaveria siitä, että menetkö hetkeksi tähän, että käyn hengittelemässä tuolla, ja se on ihan ok, koska kaikki tunteet on meillä aina mukana, ja hoitaja, joka tekee monta vuoroa niin kuin putkeen, niin ne tunteet voi tulla välillä hyvinkin niin kuin voimakkaasti siihen omaan jaksamiseenkin niin kuin mukaan. Mutta että kaikki alkaa kuitenkin siitä kohtaamisesta, siitä, että me ollaan läsnä siinä tilanteessa, rauhallisesti kuunnellaan ja ollaan sen asiakkaan siinä tasolla. Ja muutamia niin kuin omia tämmöisiä kohtaamisen ajatuksiani. Minä tein alkuvuodesta keikkaa eräässä hoitokodissa, ja siellä oli sitten, mua kierrätettiin siellä hoitokodissa ympäri ja esiteltiin tavallaan niitä tiloja, ja sitten erään herran huoneen oven kohdalla mulle sanottiin, että tässä on meidän niin kuin haastavin asukas, että hän ei tule pois sieltä huoneestaan, hän ei anna hoitaa itteensä, hän tekee kaikki alleen, ja että se hoitaminen on tosi haasteellista, että siellä huoneessa ei pystytä niin kuin viipymään,
Et se haju on jo sellainen, että siellä ei hoitajat viivy, että he tekevät ne tietyt asiat, mitä on niin kuin pakko, mutta että hän haluaa niin kuin olla omissa oloissa, että siellä ei niin kuin oikein hoitajat jaksa olla. Ja sitten menin yhteen iltavuoroon ja vein tälle herralle ruuan ja laitoin sen tarjottimen siihen pöydälle ja sanoin, että rupeapa syömään, että siinä on sitä ja sitä ruokaa ja että minä tuun kohta hakemaan sen tarjottimen pois. Lähdin sitä huoneesta pois, jonka jälkeen niin kuin havahduin siihen, että mä olin mennyt täysin niin kuin mukaan niihin ennakkoluuloihin, mitä minulle niin kuin kerrottiin. Minulle kerrottiin, että tämä mies on haastava, hän ei anna hoitaa itsensä, siellä ei viivytä, ja mä olin toiminut just samoin. Ja sitten mä oon jotenkin järkyttynyt mä omaa käytökseni, että miten mä oon näin toiminut, ja sitten mä päätin, että ei näin. Ja sitten kun mä menin hakemaan sen tarjottimen sieltä asiakkaalta, hän oli siinä pitkällään siinä sängyssä, niin jäin sitten jututtamaan häntä. Kyselin, että mistä hän on kotoisin ja mitä hän on tehnyt työkseen. Ja hänen ilme oli vähän semmoinen, että mikä hän juttu tämä on, mutta hän vastaili ystävällisesti. Ja näin mä jatkoin sitten aina kun olin siinä hoitokodissa vuorossa, niin että menin sen miehen luo ja jututin häntä. Ja sitten joku sen kerran olin jututtanut ja sitten sanoin, että lähettäisikö iltatoimille tuonne vessaan niin muutamien vuorojen jälkeen. Ja hän sanoi, että en minä lähde. Ja niin sitten hänestä paistoi niin kuin läpi se, että hän oli niin kuin elämänsä ollut tavallaan niin kuin hylkiö tai semmoinen, hän ei ollut saanut niin kuin ehkä arvostusta, häntä ei ollut arvostettu, vaikka hän oli tehnyt niin kuin pitkän uran samalla työnantajalla, mutta jotenkin hän oli koko ajan kokenut olevansa niin kuin semmoinen toisen luokan kansalainen. Ja se paistoi niin kuin hirmu voimakkaasti siitä ihmisestä, siitä, että hänelle oli ehkä se sama rooli annettu myös siellä hoitokodissa, että häntä ei oltu kohdattu, niin hän oli tavallaan otaksunut, että hän on täälläkin se sama niin kuin hylkiö, johon kukaan ei niin kuin kiinnitä huomiota. Ja sitten näitä iltatoimia tehdessä, hän tosiaan sanoi, että hän ei sinne vessaan lähde, että no miten sä toivoisit, että nämä iltatoimet niin kuin tehtäisiin. Niin hän sanoi, että no jos ne voi tehdä tässä, että hän nousee niin kuin tähän sängyn reunalle rollaattorin varassa seisomaan. Minä, että ok, se käy, että tehdään niin ja näin me toimittiin ja saatiin iltatoimet tehtyä. Ja kiittelin sitten, että kiitos yhteistyöstä ja nähdään taas ja näin. Ja sitten siitä taas meni jokunen aika ja kävin sitten taas, olin jotakin asiaa toimittamassa tämän herran luona ja sitten joku toinen asukas sieltä käytävältä huuteli, niin minä, että mun pitää nyt mennä, mutta että minä kohta palaan takaisin tai että palaan vielä tämän illan aikana takaisin. Niin tämä mies kysyi minulta, että lupaathan palata. Ja silloin mä jotenkin käsitin, että mä olin saavuttanut tämän miehen kanssa niin kuin semmoisen yhteyden, mikä olisi pitänyt silloin heti alussa jo tavallaan niin kuin hänen saada siinä hoitokodissa, että hän koki, niin kuin, että hänet oli kohdattu, häntä kuunneltiin, häntä arvostettiin, niitä hänen mielipiteitä arvostettiin, häneltä kysyttiin mielipiteitä. Eli oltiin niin kuin ihminen ihmiselle. Ja sitten toinen tämmöinen erilainen kohtaaminen, näitä toki on monia, mutta tässä muutama esimerkki vaan. Ja on tämmöinen kotona asuva rouva, jonka luona on nyt käynyt muutaman vuoden. Ja ensimmäiset kuukaudet kävin ehkä kerran viikossa, pari kertaa viikossa hänen luona, ulkoiltiin ja jumpattiin ja muuta. Tytär toivoi, että hänen luonaan käytös, kun on muistisairas ja vähän sitä kotona pärjäämistä ja semmoista muistelua, sitä halusi tämä tytär tälle rouvalle ja tämä rouva ei ollut niinkään suostuvainen näihin käynteihin. Hän oli sitä mieltä, että hän kyllä pärjää ja hänellä ei ole mitään ongelmaa. Ja ensimmäiset kuukaudet menikin niin, että hän aina sanoi, että minun elämäni on ollut erittäin hyvä ja ei ole mitään pahaa, ei ole tapahtunut. Ja minulla on ihana perhe ja ihana mies ollut ja ihanat lapset ja työ on ollut tosi ihanaa. Ja niin kuin mitään niin kuin pahaa siinä ei ollut siinä elämässä sattunut ja tätä tarinaa hän minulle kertoi ja annoin hänen kertoja, kyselin aina ja näin jatkettiin useamman kuukauden ajan, kunnes sitten oltiin varmaan noin
joku aika sitten kuitenkin niin kävelemässä ja tämä rouva pysähtyi ja sanoi, että Hannelle, että minulla olisi sinulle yksi juttu. Mä että no kerro. No sitten hän sanoi, että kuule, kun mulla on semmoinen juttu, että minulla on muistisairaus ja minä en aina muista niin kuin kaikkia asioita. Että jos minä joskus sinulle muutaman kerran kerron samat asiat, niin älä hermostu. Ja mä että en toki, että onpa kiva, että kerrot minulle, että sinulla on tämmöinen sairaus, mutta että se ei tähän meidän suhteeseen sinänsä vaikuta. Että minä yhä olen tässä ja käyn sinun luona ja ulkoillaan yhdessä. Ja niin jotenkin se suhde on siitä sitten, sen tavallaan niihin sanojen jälkeen se luottamus oli niin kuin saavutettu. Mutta että joskus niitä kohtaamisia tarvitaan hyvin paljon ennen kuin se tavallaan se luottamus siihen toiseen ihmiseen saadaan. Ja tänään tämä rouva sitten sanoi minulle, hänellä oli eilen kampaaja ja hän oli tuolla keskustassa se kampaaja, missä hän on lapsuutensa viettänyt. Ja hän oli jotenkin hirvittävän iloinen tänään, kun mä menin hänen luonaan käymään. Ja sitten hän sanoi, että minulla on hänelle hirveän hyvää oloa. Ja minä, että onpa ihana, että mistä se, että onko jotain erityistä tapahtunut. Että minä olen ollut koko viime yön siellä minun lapsuuden maisemissa siellä Männistössä. Ja hän jotenkin koki, että hänellä oli hirvittävän turvallinen ja hyvä olla, kun hän oli siellä turvasatamassaan. Ja sanoi, että minusta tuntuu, että minä olen vieläkin siellä niin kuin niissä maisemissa. Ja jotenkin itsellekin tuli ihana olo, kun hän on niin kuin nyt hyvin paljon avoimempi ja kertoo tavallaan hirvittävän paljon omia asioita minulle. Ja sitten yksi asia siitä kohtaamisesta, että ainahan sanoja ei tarvita. Ja muistisairaalle varsinkin, niin se tunnelma ja tämmöinen niin kuin se läsnäolo, ja se on huomattavasti tärkeämpää kuin ne sanat. Hän ei välttämättä muista niitä sanoja, mitä sinä hänelle sanot, mutta hän muistaa sen tunnelman, mikä siinä hetkessä on läsnä. Ja yhtenä iltana olin semmoista miestä laittamassa nukkumaan hoitokodissa ja silitin hänen poskea ja sanoin, että hyvää yötä. Niin hän otti minua käestä kiinni ja sanoi, että kiitos, että olit minulle hyvä. Ja ymmärsin heti, että nämä sanathan eivät ole yksin minulle tarkoitettu, vaan sille koko päivälle. Sinä päivänä varmaan siinä hoitokodissa oli ollut läsnä semmoinen rauhallisuus. Hänet oli kohdattu, oli pysähdytty, häntä oli kuunneltu. Hän oli kokenut, että hän on turvassa. Hänellä oli hyvä ja semmoinen lämmin olo siitä päivästä. Ja sitten hän jotenkin kiteytti se siinä iltana tavallaan näihin sanoihin. Mutta se, että se kohtaaminen on sitä, että ollaan läsnä. Mennään siihen samalle tasolle, pysähdytään. Ja samalla tasolla siis tarkoitan, että jos muistisairas istuu, niin mennään istumaan siihen viereen ja katsotaan silmiin ja kohdataan. Ainahan me ei edes tiedetä niitä sanoja, tai että muistisairas voi puhua niin kuin sanoilla, jota me ei ymmärretä. Mutta se, että ollaan ja ilmeillä ja eleillä tavallaan pystytään kohtaamaan hyvin pitkälti. Mutta että annetaan aikaa. Annetaan aikaa sille muistisairaalle kertoa asiaa, koska ne sanat eivät välttämättä tule hetkessä siellä niin kuin samalla tavalla kuin meillä tulee, niin annetaan aikaa. Tosiaan kuunnellaan, yritetään ymmärtää niistä hänen ilmeistä ja eleistä, että onko nyt hyvä vai huono olla. Ollaan kaikki aistit valppaina. Mutta että tärkeintä on se, että ollaan siinä läsnä, siinä hetkessä läsnä. Sitten jotenkin uskon ja tunnistan, että elämäntarinoiden tuntemisella siitä kohtaamisesta tulee yksilöllisempää. Eli kun me tiedetään sen asiakkaan sitä elämäntarinaa, me pystytään kohtaamaan paljon yksilöllisemmällä tasolla ja tavallaan kertomaan ja kyselemään asioita, reagoimaan asioihin huomattavasti paremmin, kun me tiedetään siitä asiakkaasta enemmän niin kuin asioita. Ja se, mitä minä jotenkin toivon, että te muistaisitte ja että me muistettaisiin, että oltaisiin ihminen ihmiselle.
koska meistä kukaan toinen ei voi tietää, mitä me mukana kannetaan. Niin kohdattaisiin aidosti, välittävästi, rauhassa, oltaisiin ihminen ihmiselle, koska meistä jokainen on sen oman elämänsä asiantuntija. Kohtaaminen minusta hyvin pitkälti on sitä, että muistettaisiin olla ihminen ihmiselle. Että se muistisairaskin on ihminen. Hän on aikuinen ihminen, niin kohdattaisiin hänet niin kuin arvokkaasti ja arvostavasti.